Vesikattojen ja sadevesijärjestelmien pesut ja suojaukset ovat Mittaremontti K:yn erikoisalaa. Ennen vesikaton pesua suojaamme ympäristön. Katto pestään huolellisesti korkeapainepesurilla, jossa käytetään tiilipinnoille soveltuvaa suutinta ja 50–80 asteista vettä. Pesemme myös sadevesi- ja kattoturvajärjestelmät. Seuraavaksi katolle levitetään A-Clean puhdistusaine matalapaineruiskulla. A-Clean on sammaleen, levän ja muun kasvuston hävittämiseen tehty käsittelyaine, joka soveltuu ulkopintojen, kuten tiili- ja mineriittikattojen, betonipintojen ja seinien käsittelyyn. Suosittelemme A-Clean käsittelyn uusimista 5–10 vuoden välein riippuen talosi sijainnista. Tämän jälkeen katto voidaan käsitellä Hydroblock pintakäsittelyaineella. Hydroblock on mineraalipinnoille kehitetty ja nanoteknologiaan perustuva vesi- tai liuotinpohjainen pintakäsittelyaine, joka tunkeutuu syvälle huokosiin ja muodostaa tehokkaan ja kestävän suojan vettä sekä likaa ja kasvustoja vastaan. Syntyvä, läpinäkyvä ja väritön kerros on näin vettä hylkivä ja antaa kattopinnalle pitkävaikutteisen suojan sään rasituksia vastaan.